Jouluyö, juhlayö. Onkohan se laulu sulle tuttu? Sitä pidetään maailman kauneimpana ja tunnetuimpana joululauluna. Se tunnetaan ihan joka puolella. Mutta tiesitkö, miten se laulu on saanut alkunsa? Yli 100 vuotta sitten elettiin pienessä Itävallan kaupungissa Oberndorfissa. Jouluaatto oli lähestymässä. Kanttori ja pappi valmistelivat joulukirkkoa, kunnes kanttori huomasi, että kirkon urut ei toiminut. Kanttori meni tutkimaan urkuja ja hiiret oli käyneet syömässä palkeisiin reikiä niin, että uruista ei kuulunut oikein ääntäkään. Siitäkö sitten kanttorille tuli surku, että mitäs me nyt oikein tehdään? Ja niinpä he papin kanssa miettivät, että miten me nyt selvitään, kun jouluna kirkkoon on tulossa ihan täpö täyteen väkeä? Täytyyhän siellä nyt musiikkia olla. Mutta sitten pappi keksi, että hänpä kirjoittaakin sanat ja kanttori säveltää sen. Ja sitten lauletaankin se laulu kitaran säestyksellä. Ja näin tapahtui. Ihmiset olivat hyvin ihmeissään tästä uudesta laulusta. Se oli niin kaunis, että ihmiset alkoivat laulaa sitä ja se levisi kylästä kylään. Ja nyt tänä päivänä se on levinnyt ihan joka puolelle maapalloa. Sitä lauletaan eri kielillä, myöskin suomeksi. Jos laulu on sulle tuttu, niin lauletaan yhdessä. Sen nukkuessa.